Vetouistimet ovat käytössä kesäisin, varsinkin Tampereen lähiseudulla, Näsijärvi ja Kuhauistimet sinne ovat juuri tällaisia vetouistimia. Ja samalla sitten myöskin niissä vetouistimen mukana käytetään myöskin painouistinta. Samoin on heittouistimet, mutta ennen kaikkea vetouistimet ovat pyritty saamaan sellaiseksi, että niitä käytetään kuhauistelussa. Ja kuhaahan ovat Tampereen seudun vesistöt, Pyhäjärvi, Näsijärvi, Kyrösjärvi, on kuhakanta niin hyvä, että siellä on eräs tärkein kesävetokala kuha. Ja kuhauistimet muodostavat siis, täällä on nyt eri valmistajien näitä, ja kuitenkin se on sellainen, että sitä käytetään, sanotaan, kun kuharauhoitus alkaa päättyy kesäkuun puolella, niin aina syyskuun loppuun asti on kuha soutu. Ja sitä soudetaan joko soutamalla tai moottorilla vetäen. Ja nämä ovat kaikki semmoisia, joita käytetään niin kuin vetouisteluun. Tässä on painouistin yksi laatu, joka on aivan välttämätön. Ja meiltä saatte myöskin painouistimen käyttöohjeen, samoin kuin netissä on valmiina jo painouistimen käyttöohjeet. Tutustukaa niihin, niin teille tulee niin kuin jokapäiväiseksi käyttää vetouistinta kuhauistimena ja painouistinta.